Hyvä Tuomas. Oma peli. Aja. Hyvä. 2-0. Vittu kun jää. Nyt rauhassa oma peli. Tuomas, tarkkana vaan. Ei tuu. Hyvä. Nyt ohi. Hyvä, nyt pisteet siitä, niittaa se, valtti! Pisteet tuli. 9-0. Nyt tosi iisisti. Kolme puoli jäljellä. Tuomas, varot vaan käsiä. Hyvä. Ja ohi sieltä. Kolme jäljellä. Hyvä Tuomas, aika kuluu. Nyt rauhassa. Yes. Yhdeksän nolla. Oma peli Tuomas, ihan rauhassa. Varman päälle vaan. Kaksi puoli jäljellä. Kaks minsaa. Tasaisesti töitä koko ajan. Ei hätää. Nyt varat lopetuksia. Lähde vaan nousee se Anne Ruukin. Nyt tarkkana käsiä. Tarkkana. Pois. Hyvä. Nyt laidiin vaan. Minuutti 20. Hyvä Tuomas, varman päälle vaan. Minuutti jäljellä.
9-0. Sieltä tulee, nyt tulee. Tulee. Kavepaa. Hoida se homma nyt. 30 sekkaa. Nyt voi vähän fiilistellä. Väkisin. Mieti miten paljon harmittaa. Tulee! 10 sekkaa Tuomas. Täysillä. Tulee! Pidä siinä, oot voittanut jo. Olepa köykäinen. Aina kun kuvaa, niin pitää muistaa, että sun kommentit tulee jää myös. No. Voin kertoa, että kysypä Ilkka Oulas, kun se on kerran selostanut Tuomas Simolan matkan. Yes!